Hei, tervetuloa Insinööri AMK sähkö- ja automaatiotekniikan esittelyyn. Minä olen Pasi Lepistö ja toimin automaatiotekniikan lehtorina Savonia ammattikorkeakoulussa. Ja tässä olisi sähkö- ja automaatiotekniikan insinöörin esittely. Sähköalan insinöörinä osaamisen näkyy monella yhteiskunnan osa-alueella. Sähkötekniikka on yhteiskunnan toimivuuden ja hyvinvoinnin edellytys. Uusia tapoja sähkön tuotannolle ja käytölle kehitetään jatkuvasti sekä teollisuuden että yksityistalouden tarpeet huomioiden. Sähköenergian tuotanto, jakelu, käyttö ja automaatio ovat Savonian sähkötekniikan koulutuksen painopisteet. Ensimmäisen lukuvuoden päätteeksi valitset haluamasi suuntautumisvaihtoehdon, joita Savoniassa ovat talotekniikka ja sähkönjakelu, sähkökäytöt ja automaatio. Insinööri AMK, sähkö- ja automaatiotekniikka, suuntautumisvaihtoehto, talotekniikka ja sähkönjakelu. Sähköisen talotekniikan opinnot perehdyttävät opiskelijat asuin, liiken ja palvelukiinteistöjen ja sähkönjakeluverkkojen suunnitteluun ja käyttöön. Opiskelun aikana tulevat tutuksi sähköasennukset, kiinteistöjen älykkäät ohjaus- ja valvontajärjestelmät sekä modernit suunnitteluohjelmistot. Sähköisen talotekniikan ja sähkönjakelun koulutuksen tavoitteena kouluttaa järjestelmien suunnittelijoita, rakentajia ja rakentamiseen liittyvien projektien vastuuhenkilöitä, sähköjärjestelmien käyttäjiä ja käytönvalvojia sekä huollon ja kunnossapidon ammattilaisia. Insinööri AMK, sähkö- ja automaatiotekniikka, sähkökäytöt ja automaatiosuuntautumisvaihtoehto. Sähkökäyttö ovat sähkömoottorit ohjaus- ja liitäntälaitteineen, jolla voidaan esimerkiksi käyttää vesipumppua tai liittää tuulivoimala sähköverkkoon. Teollisuudessa ja energiantuotannossa tarvitaan sähkömoottorien ohjauksia ja toimintojen automatisointia. Sähkökäytöt ja automaatio työllistää sähköinsinööriä tuotekehityksessä, laitesuunnittelussa, järjestelmäsuunnittelussa sekä huollossa ja kunnossapidossa. Tässä on kuva tämmöstä ohjauspaneelista, eli tuossa on opiskelijat Savonian sähkölaboratoriossa tekemässä harjoitustyöstä ja tuossa näkyykin erilaisia ohjauskytkimiä. Ja seuraavaksi katsotaan opintojen rakennetta, mistä opinnot koostuvat. Tässä on sähköinsinöörin 240 opintopistettä kokonaisuuden rakennekuvaus. Eli opinnot muodostuu 4 vuoden opinnoista. Ja katsotaan vähän tarkemmin tuolta opintojen alkuvaiheesta, eli ensimmäisen ja toisen vuoden sisältöjä. Ensimmäisen vuoden opinnot on ammattialaan perehtymistä ja 60 opintopistettä. Ammatillisen perustuksen rakentamista ja mitä sähkötekniikka tarkoittaa käytännössä. Ammatillisen perustuksen rakentamista. Opiskellaan ammattiaineiden perusteita. Ammattiaineilla tarkoitetaan niitä opintoja, jolla hankitaan osaamista alan suunnittelun, käytön, rakentamisen ja markkinoinnin tehtäviin. Ensimmäisen vuoden projektina suunnitellaan ja rakennetaan sähkökeskus. Mitä sähkötekniikka tarkoittaa? Opintojen aluksi merkittävä osa opiskeltavista asiasisällöistä liittyy matematiikkaan ja luonnontieteisiin, jotka on räätälöity sähköalan tarpeiden mukaan.
Tavoitteena on rakentaa pohja sähköteknisille käsitteille ja malleille, joita sitten hyödynnetään opintojen edetessä. Toinen opiskeluvuosi, oman osaaminen kehittäminen, myös 60 opintopistettä, sähköalan opintoja, uuden omaksumista, suunnittelua tukevia perusopintoja. Eli sähkön tuotanto, sähkökauppa, tehoelektroniikan perusteita, sähkönjakelun opintoja, automaatiotekniikkaa, yrittäjyyttä ja projektiopintoja. Suunnittelua tukevia perusopintoja, monipuolisesti sähkötekniikkaa, elektroniikkaa, tietotekniikkaa, matematiikkaa, luonnontieteitä sekä vieraita kieliä. Sitten katsotaan seuraavaksi kolmannen ja neljännen vuoden sisältöjä. Kolmantena vuonna osaamista syvennetään, eli taas 60 opintopistettä. Työelämään valmistautumista, ammattialan osaaminen vahvistuu. Valmistaudutaan työelämään, rakennusautomaatiojärjestelmät, sähkökäyttöjen automaatiojärjestelmät, sähköpätevyyden varmistavia opintoja sekä CDIO-tyyppinen projekti, johtaminen. Neljäntenä vuonna oman osaamisen soveltamista, tulevaisuuden haasteita, ovi auki työelämään, eli ajatukset on jo vähän siellä tulevaisuuden työelämään, työllistymiseen. Ja tässä on nämä kaksi suuntautumisvaihtoehtoa, talotekniikka ja sähkönjakelu, sähkökäytöt ja automaatio. Talotekniikka ja sähkönjakelu, suunnittelutehtäviä, rakentaminen ja urakointi. Sähkökäytöt ja automaatio, automaation suunnittelu ja sähkökäyttöjen ohjausta. Opinnäyte opintojen loppuvaiheessa. Opintoihin sisältyy myös harjoittelua ja valinnaisia opintoja, jotka ajoittuvat koko opiskeluajalle. Ja tuossa on vielä toi koko rakennekaavio esitettynä. Jatketaan tästä eteenpäin. Sähkö- ja automaatiotekniikan insinööri työelämässä. Sähkötekniikan koulutuksessa valmistuneena insinöörin uramahdollisuudet ovat erittäin monipuoliset. Myös opintojen aikana tekemäsi suuntautumisvalinta ohjaa jonkin verran toimialaa ja tehtäviä, joihin tulee todennäköisimmin työllistymään. Koulutus antaa sinulle hyvän pohjan toimia monipuolisissa asiantuntijatehtävissä. Usein sähkötekniikan insinöörit työllistyvät myös erilaisten projektien johtotehtäviin. Insinöörikoulutuksen saaneita henkilöitä sijoittuu myös myyntitehtäviin, joka ei etenkään teknisillä aloilla ole aina kaupallisen koulutuksen saaneiden henkilöiden tehtävänä. Elikkä tuossa on sinisessä osiossa on esitetty tämmöisiä tyypillisiä tai mahdollisia työtehtäviä tai nimikkeitä, minne sähköinsinööri työllistyy. Ja sähkö- ja automaatiotekniikan insinöörien työllistymismahdollisuudet on hyvät ja näkymät on hyvät sillä puolella, että valmistuttuaan työllistyy hyvin. Työtehtävä voi olla sähkösuunnittelijana, eli suunnittelet noita erilaisia sähkösuunnitelmia, eli miten sähköt kytketään, sähköverkkoja tai sitten esimerkiksi kiinteistöjen tai automaatio- tai teollisuuslaitosten sähköjä. Eli sähkösuunnittelijan tehtävä niin on aika monipuolinen, koska sitten aina missä sähköä käytetään, niin siellä tarvitaan myös sähkösuunnittelijakin. Sitten voit toimia projektipäällikkönä erilaisissa projekteissa. Voit olla sähköverkkojen, sähköasemien, teollisuuden, automaatiojärjestelmien
erilaisissa tehtävissä projektipäällikkönä. Voit olla sähköverkon kehittäjänä, sähkönjakeluautomaation asiantuntijana, eli miten se sähkö jaetaan, sähköverkon rakennuttajana, eli koko ajan sähköverkkoja laajennetaan ja rakennetaan, niin ollaan mukana suunnittelemassa uusia sähköverkkoja tai rakennuttaa niitä ja peruskorjata vanhoja. Voit toimia sähkö- ja automaatiosuunnittelijana, eli automaatio suunnittelijana automaatioyrityksissä. Tai sitten voit olla sähkö- ja automaatiosuunnittelijana teollisuuden palveluksessa. Eli monissa tehtaissa ja teollisuuslaitoksissa on kuitenkin tosi paljon automaatiota, niin sitten se sähkö- ja automaatiosuunnittelija löytyy sieltä sitten. Voit olla myös sähkö- ja automaatiosuunnittelija tämmöisissä kansainvälisissä automaatioprojekteissa. Voit toimia myynti-insinöörinä, eli myynti-insinöörillä pystyt hyödyntämään sitä sähkötekniikan osaamista ja sitä kautta olet siellä eturivissä myymässä sähkölaitteita. Voit toimia erilaisena projekti-insinöörinä, eli monesti tehdään jotain projekteja, niin niissä tarvitaan projekti-insinööriä, jotka on monipuolisia tehtäviä. Ja projekti-insinöörin, projektipäällikön tehtävät niin monesti on myös kansainvälisiäkin, että saattaa olla tuolla ympäri maailmaa sitten niitä tehtäviä. Voit toimia käyttöönottoinsinöörinä, kun rakennetaan jotain uutta tai päivitetään vanhoja järjestelmiä, niin sitten siellä vaaditaan käyttöönottoinsinööreitä, jotka ottaa käyttöön ne laitteet. Voit toimia kunnossapito- ja huoltoinsinöörinä, eli onko se sitten teollisuudessa vai sähköverkkojen kunnossapidossa, sähköasemilla, voimalaitoksissa, erilaisissa kunnossapito- ja huoltoinsinöörin tehtävissä. Eli työkenttä on erittäin laaja ja monia erilaisia työtehtäviä löytyy sähkö- ja automaatiotekniikan insinöörille työelämässä. Sitten täällä viimeisellä sivulla on koulutuksen case-esimerkkejä, eli Savonian sivuilta löytyy lisää, mutta tässä on nyt yksi otettu esimerkiksi. Eli tässä on opiskelijan kommentti. Analyysiä tulevaisuuden työkaluilla. Tutkimme, vaikuttaako ihminen atomivoimamikroskoopin analysointiohjelmiston mittaustulosten luotettavuuteen. Uskon, että atomivoimamikroskooppi on tulevaisuuden perustyökalu muun muassa laadun tarkkailussa. Työelämän kannalta onkin hienoa, että pääsin tutustumaan siihen jo nyt. Ja tuolta löytyy tosiaan, tässä on Timo Heiskanen ollut opiskelija, joka on laittanut tämän case-esimerkin. Ja Savoniallahan on paljon tätä TKI-tutkimus-, kehitys- ja innovaatiotoimintaa, eli erilaisia hankkeita, eli sitten mahdollisesti opiskellessa voit osallistua myös tämmöisiin meneillään oleviin hankkeisiin, mitä koululla on meneillään. Eli tässä oikeastaan lyhyesti sähkö- ja automaatiotekniikan insinööri AMK-esittely. Kiitos mielenkiinnosta ja tervetuloa Savonialle opiskelemaan sähkö- ja automaatiotekniikan insinööriksi. Kiitos.